Pyrtsi menee! Oho. Pysy! Ei pysy. Jaksaa. En mä lähde kyllä sinä. Tässä yhtään mitään. Nyt kaikki tänne! Play is going to home. We are back. Joo. Kun me reenataan, on se helppoa. Mene tunteja katsomat kelloa. Mitä vastaavaa kokenut ennen? Oltiin kun luotuja stanteilemme. Mitä kävi en käsitä, mitenkään spotataan. Tiputaan ja sitä spotataan. Pelkäs sportoista ja kaikilla kiirettä. Pinna kireellä, ohjelma vireellä. Must tuntuu et stantis käännös ois muuttunut live-säännöks. On sekasin livet väännöt. Mitä sanot, yritetäänkö? Voit olla varma musta. En petä sun luottamusta. Vaks tuntailu tuottais tuskaa. En päästä irti susta. Ei jaksa kisata enää. Viedään kuitenkin se kulka tänään. Ovet paukuu ja taas kerran Hanna pyytää jäämään. Ei kisata enää. Viedään kulta tänään. Se viedään. No joo. Ei oo salaisuus, et meillä on ollut nyt ohjelmissa vaikeuksissa säännöissä kuvioissa. Mun mielestä on vanhoja asioita, enkä taju miks videot esitoit. Jos pudota sut homma pieles, ei pysynyt tossi lippes. Ei tehdä reidas tarpeeks töitä, epäilet tuo puttikselöitä. Nää joukkue ajautuu kriisiin, jos valkku on saala poliisi. Ei järje häivä touhus, mitäkin sappuvus voi unohtaa housut. Jengi teki spotteri musta, ei petä sun luottamusta. Voit pyrtsit tuottaa tuskaa, ei päästä irti susta. Ei jaksa kisata enää. Viedään kuitenkin se kulka tänään. Ovet paukuu ja taas kerran Hanna pyytää jäämään. Ei kisata enää. Viedään kulta tänään. Se viedään. No joo. Ei jaksa kisata enää. Viedään kuitenkin se kulka tänään.